Valmistautuu Kiina Kolvanti, Niko Aikonen, Joakim Myllerö. Käänny. Lähes sieltä vaan. Matola 2, Senosa ottelu 12, Matola 1, miesten ja Tomosi ottelu. Lantio alaspäin. On nyt rauhassa. Älä anna sitä kättä hautua. Älä käännä selkää, älä käännä selkää. 3.40 jäljellä. Lantio alas. Rauhassa vaan, painoa siihen jalalle. Suorista sitä lantioa. Ootko se siitä kyynärkästä sitä ihmistä oteen?